Ja, ik doe het niet. Hij dacht op een kristallist. Hij dacht op kristallist. Thank you.
Come on.
Kouvolan kolme paikkaa vetää tilanteeseen. Kolme, maalintekijä numero 11, Kuukkonen Veini, syntymäkaan. Thank you.
ja 04 vuotta sitten. Kolmio on Aarikin kello 21, Eveli Seppäin.
kolme joo. Thank you.
7 maalin tekemällä 34 Ruudi Santeri. Come on.